Moikka. Terveisiä Tuusulasta. Täällä ollaan oltu nyt pari tuntia. Ja ensimmäisen ryhmän koirat ja onnentassujen 6 koiraa on luovutettu perheilleen. Ja katsotaan vähän, mikä täällä on tunnelma. Tänään kulkureille tulee siis 29 koiraa yhteensä. Ja just a minute. Ja onnentassuille tuli 6 koiraa. Niin katsotaan vähän, mikä täällä on meininki. No niin. I'm making some live video on our Facebook. Cheesy. Täällä on Cheesy ja Susun väkeä odottamassa. Yes. Yes, thank you. Matka on sujunut hyvin ja hi Sonja. Matka on sujunut hyvin ja he ovat saapuneet täysin aikataulussa ja tota niin, koirat voi erinomaisesti. I'm making some live on our Facebook. Atlas siellä kurkkii ja odottelee vuoroaan. Omistajat tulee tänne 3 ryhmässä ja meillä on täällä nyt ensimmäinen ryhmä omistajia paikalla. Täällä on Sassy, Happy Dogs Morenin tarhalta, joka tuli meidän tammikuun reissulta ohjelmaan. Hän on tosi reippaan oloinen. Häntä heiluu, mä luulen, että noilla kananpaloilla voi olla vähän osuutta asiaa. Siinä lähtee Sunday. Hyvää kotimatkaa. Täällä on Cheesy. Stefani. Tossa on sitten. Vielä paria koiraa odotetaan autosta. Last minutes. Ja täällä on Pave. Paveliini. My. Hello, handsome. Mä veikkaisin, että Pave on noin 1,5 tunnissa oma itsensä. Täällä käydään sitten perinteiseen tyyliin passit ja paperit ja kaikki muut läpi, jos maltetaan. Täällä on Flora. Ja matkalla kotiin mallina hän toimii tässä myöskin. Elintasovyötärö. Joo. Eli tota niin, kodit saa ostaa täältä noita kulkurien matkalla kotiin malliston tuotteita ja me sitten sovitellaan ne sopivat koot koirille päälle ja turvapalat ja muut, niin pääsevät turvallisesti matkaan. Katsotaan nyt vähän, jos Floran naamaakin näkyisi. Voi, hän on tosi väsyneen näköinen. Reppana. Mutta pikku Flavia ei tunnu kauheasti häiritsevän. All good. Yeah, good. Se on pienempi. Joo. Mä veikkaan, että tarvitsee pienemmäksi. Ei ole. Niitä on 2 kokoa, isompi ja pienempi. Toi on pienempi. Joo. Joo.
Me ollaan saatu vieraileva tähti K. Kaasinen tänne suureksi iloksemme. Lottoa vähän jännittää. Mutta äitin syli on hyvä laittaa päähän. Ja Tsiisi on täällä ja... Oh, ja sieltä tulee Kyönä. Tämän ryhmän viimeinen. Käydäänpäs vielä kurkkaamassa tonne autoon. Meillä on täällä myös hieno tämmönen myyntiseinä. Jaha, he tulivat tähän sitten vielä perhepotrettia varten. Jonna toimii meidän virallisena kuvaajana. Oh, that you are so cute together! Oh. Joo, siis meillä oli täällä tämmönen hieno myyntiseinä, täältä saa ostaa tota niin, näitä ja tietysti kulkurien kaikkia kannatustuotteita ja sitten näitä matkalla kotiin malliston tuotteita. Mutta vilkastaas vielä tonne autoon. Eli auto näyttää tältä. Täällä on nyt tosiaan yhteensä tänään tullut kotiin 35 koiraa, joista 6 oli onnentassujen koiria. Ja 29 kulkurien koiraa. Hei murut! Miten teille menee, rakkaat pienet? Hei kultaa! Sieda täällä odottaa vuoronsa. Ja täällä... Moi! Moi! Vaas, kohta pääset. Mauri Kaunokainen, niin hieno, taitava. Ja tää kuulostaa ihan siltä, että täällä jossain on meidän... Hei vaan! No joo, onpa se pelottava, se kamera on niin pelottava. Hui hitsiläinen. Moi. No moi. Mä en piti kauhean kauaa olla tässä, koska koirit tulee levottomaksi. Joten annetaan niitä olla rauhassa. Rauhassa siellä. Mut siis, täällä on kaiken kaikkiaan kaikki hyvin. Hi Mihai. And for our Romanian friends, everything's great here. And dogs have arrived and... Safe and sound. And Pave is... Say hi to Mihai. Mihai is just... Unbelievable. I mean... Wow. Yeah, you will have the brave one. Yeah. Thank you. Yes. Sellaista tällä erää täältä onnellisista tunnelmista. Me jäädään odottamaan seuraavaa ryhmää ja jonnekin tonne. 3 maissa varmaan aletaan olla valmiita ja illalla tulee sitten, tai viimeistään huomenna tulee sitten myöskin niitä odotettuja valokuvia.